Tervetuloa seuraamaan Digivisio 2030-hankkeen pelillistäminen korkeakouluopetuksessa videota. Minä olen Eila Pajare ja kerron seuraavaksi, mitä pelillistäminen tarkoittaa ja miten sitä voidaan soveltaa korkeakouluopetuksessa. Pelillistäminen on helppo ja hyödyllinen tapa lisätä oppijan motivaatiota ja mielenkiintoa opiskeltavaa aihetta kohtaan. Pelillistämisellä tarkoitetaan yksinkertaisesti peleistä tuttujen elementtien tuomista ei-pelilliseen ympäristöön, tässä tapauksessa opetukseen. Käytännössä pelillistämisessä hyödynnetään psykologisen palkitsemisen mekanismeja. Pelillistämistä voidaan hyödyntää yhtä lailla perinteisessä niin sanotussa luokkahuoneopetuksessa kuin verkko-opetuksessa. Ja vaikka termi pelillistäminen onkin suhteellisen uusi, niin menetelmänä se on ollut jo pidempään käytössä. Mitä pelillistäminen sitten käytännössä tarkoittaa? Tyypillisiä pelillistämisen keinoja ovat muun muassa tehtävät, joista oppija kerää pisteitä, tason nousu pykälää korkeammalle, kun tietty määrä tehtäviä tai pisteitä on suoritettu, tulostaulukot, joissa näkee oman sijaintinsa suhteessa muihin, ja tehtäville asetetut aikarajat, joissa ne tulee saada tehdyksi. Kyselytehtävillä ja niistä oppijan saamalla välittömällä palautteella oppija saa reaaliaikaista palautetta omasta osaamisestaan. Kyselytehtävät ovat myös tyypillinen tapa edellä mainittuun pisteiden keräämiseen. Simulaatiot puolestaan ovat tilanteita, joissa harjoitellaan erilaisia todellisen elämän tilanteita tai ennustetaan tulevaisuuden tapahtumia. Osaamismerkit puolestaan voivat toimia palkintoina tavoitteiden saavuttamisesta. Osaamismerkkien tiedetään tutkimusten perusteella olevan hyödyllisiä osaamisen näkyväksi tekemisessä, mutta pelillistämisen näkökulmasta vaikutukset motivaatioon eivät ole yhtä selkeitä kuin muilla edellä mainituilla keinoilla. Mitä hyötyä pelillistämisestä on oppijalle? Tutkimuksissa on osoitettu, että pelillistäminen lisää useimpien oppijoiden opiskelumotivaatiota ja parantaa opiskeluun sitoutumista ja edistää tehtävien loppuun suorittamista, toisin sanoen vähentää esimerkiksi riskiä, että kurssi jäisi kesken. Pelillistämisellä oppija voi saada suorituksestaan välittömästi palautetta ja toistojen avulla harjoitella asioita, mikä nopeuttaa oppimista ja myös tuottaa parempia oppimistuloksia. Korkeakoulumaailmassa pelillistäminen soveltuu sekä niin sanottuun perinteiseen luokkahuoneopetukseen kuin virtuaalioppimiseen. Monet korkeakouluopiskelijat ovat jo peruskoulussa tottuneet oppitunneilla vastattaviin kahutehtäviin tai vastaaviin, ja toisaalta korkeakouluopettajista useat ovat käyttäneet erilaisia pelillistämisen elementtejä jo pitkään, vaikka eivät olisi sitä erityisesti pelillistämisenä ajatelleetkaan. Olennaista pelillistämisessä on se, että oppija on aktiivinen toimija, eikä siis vain tiedon passiivinen vastaanottaja. Oppijalle pelillistäminen tuo aktiivisuuden kasvattamisen lisäksi myös tukea oman oppimisen karttumisen seuraamiseen. Kun opettaja miettii pelillistämisen sisällyttämistä omaan opetukseensa, kannattaa lähteä liikkeelle osaamistavoitteista ja miettiä, millaisin keinoin pelillistäminen voi tukea niiden saavuttamista. Pelillistäminen ei ole vaikeaa ja kannattaa valita sellaisia tapoja, jotka itselle tuntuvat tuontevilta. Pelillistäminen voi olla vaikka vain pieni osa opintojakson kokonaisuudessa, tai koko opintojakso voidaan rakentaa pelin tai simulaation muotoon. On tärkeää muistaa, että pelillistämisen tarkoituksena on aina auttaa uuden osaamisen saavuttamista. Niiden käyttölle on aina pedagogiset perusteet. Niillä voidaan pyrkiä edistämään kurssin aihepiirin sisällön oppimista tai vaikka edistämään yleisiä työelämätaitoja, kuten ryhmässä toimimista tai ongelmanratkaisutaitoja. Pelilliset elementit eivät siten ole pääasia, vaan osaamistavoitteiden pohjalta mietitty tapa lisätä sekä opiskelun motivaatiota että oppimista. Pelillistäminen opetuksessa on yhä yleisempää sekä muodollisessa että epämuodollisessa opetuksessa. Yksi tunnetuimmista esimerkkeistä on Duolingon kieltenopiskelusovellus, jossa oppija tekee tehtäviä, joista hän kerää pisteitä, etenee niiden avulla tasolta toiselle, saa virtuaalisia palkintoja ja näkee tulostaulukosta oman sijoituksensa toisiin oppijoihin verrattuna. Korkeakouluopettajille on tarjolla pelillistämiseen työkaluja esimerkiksi Moodlessa, jossa varsinkin H5P-työkalut mahdollistavat erilaisten aktivointitehtävien käytön.
Verkossa on jo nyt runsaasti erilaisia työkaluja, esimerkiksi erilaisten skenaariopelien tai tekoälypohjaisten simulaatiotilanteiden rakentamiseen, ja työkalujen määrä kasvaa koko ajan. Ja aina on hyvä muistaa, että pelillistäminen voi tapahtua niin fyysisessä kuin virtuaalisessa ympäristössä, ja se voi olla välineellistä tai puhtaasti sosiaalista. Mitä sitten kannattaa huomioida, kun suunnitellaan opetuksen tai opintojakson pelillistämistä? Ensinnäkin tavoite. Minkä osaamisen saavuttamista pelillistämisellä halutaan edistää? Kun tavoite on tunnistettu, on hyvä miettiä, miten valitaan tunnistettuun tavoitteeseen ja tilanteeseen sopivin pelillistämiskeino. Tätä on tärkeää miettiä huolella, koska yhtä lailla kuin hyvin valitut keinot edistävät motivaatiota ja oppimista, niin huonosti soveltuvilla keinoilla voi olla jopa negatiivinen vaikutus. Toiseksi on tärkeää muistaa, että eri oppijat motivoituvat eri tavoin. Vaikka tutkimuksessa on osoitettu, että valtaosa oppijoista hyötyy pelillistämisestä, niin kaikki eivät välttämättä pidä pelillistämiseen liittyvästä kilpailullisuudesta, ja toisaalta oppijoilla voi olla myös erilaisia tavoitteita, jolloin pelillistämisen merkityskin on heille erilainen. Tästä konkreettinen esimerkki on opintojakson pakollisuus. Jos kurssi on opiskelijalle vapaaehtoinen, niin pelillistämisellä voidaan lisätä motivaatiota suorittaa kurssi loppuun, kun taas niille, joille kurssi on pakollinen, pelillistämisellä ei tähän ole merkitystä. Ja vielä kolmanneksi on hyvä muistaa, että pelillistäminen voi jossain tapauksessa myös korostaa ulkoista oppimista sisällön oppimisen kustannuksella, vaikka sen tarkoitus on ensisijaisesti toimia oppimisen tukena. Yhteenvetona voidaan siis todeta, että pelillistäminen on helppo ja mukava tapa lisätä oppijan mielenkiintoa ja motivaatiota opiskeltavaa aihetta kohtaan, ja sen avulla voidaan myös vähentää keskeytyksiä ja ylipäätään lisätä sitoutumista opittavan kokonaisuuden suorittamiseen. Tärkeää on kuitenkin muistaa, että pelillistäminen tulee aina suunnitella oppimistavoitteesta lähtien, ja myös, että erilaisia oppijoita motivoivat erilaiset asiat, joten myös oppijoiden taustat kannattaa huomioida, kun mietitään, mitä pelillistämisen keinoja kulloinkin kannattaa käyttää.